Tervetuloa Kaupin Vesitorin Hornankattilaan seuraamaan Tampereen harrastesarjan sekahöntsyyssarjan pesäpalloottelua. Isot mailat, tiukat räpsät vastaan Soho, Pesis, Kerho. Siellä onkin jo hutunkeitto käynnissä, joka näyttää menevän Dimitrin haltuun. He ilmeisesti valitsevat, siinä näin on. Ulkovuoron käydäänkin pian läpi tuo Dimitrin ulkopelijärjestys. Lukkarina J.P. Vainio, sieppari Petri Vähäkoski, kakkospuolella Milla Vuorinen ja Tanja Tohni, ykkösvahti Allu Laikola, kolmosvahti Camilla Roivas ja kolmospolttaja Marika Aalto, koppareina Ville Levä ja Teijo Tohni. Tuomari on antanut peliluvan ja ilmeisesti J.P. Vainio valmistautuu kysymysheiton heittämiseen ja Soho hyökkää kärjessään. Lauri Järvinen numerolla 1 lähtee hakemaan tuolta kärkieteniän paikkaa ja näin on hyväksytty kysymysheitto suoritettu. Vainiolta peli on valmis alkamaan. Ensimmäinen syöttö nousee ja siitä niukasti hudin lyö Lauri Järvinen. Katsotaan saako mies itsensä kentälle. Ei vielä toinenkaan lyönti onnistu ja kolmannella varmasti näpylä kentällä ja nopeajalkainen Järvinen onnistuu helposti hoitamaan itsensä ykköspesälle. Häntä lähtee saattelemaan Jenni Rask numerolla 2. Ja sieltä vielä Vainio yrittää vähän hakea tuota ylimääräistä ja Järvinen karkaa. Heitolla mennään ja tiukka tilanne, mutta kakkosvahti ei ollut pesässä ja Järvinen onnistui varastamaan itsensä kakkospesälle asti ja mitä tekee Jenni Rask sitten ensimmäisellä lyönnillä varmaan päälle näpyllä tuohon kolmosrajaan ja Järvinen on jo varmasti kolmospesällä ja siitähän päästäänkin jo tilannetta rakentelemaan. Rask kuitenkin epäonnistuu toisella lyönnillään. Ja kolmannella näpyllä mennään ja kerkiääkö Rask pesään? Ei aivan kerkiä, mutta taktisesti ehkä ja aivan järkevä ratkaisu. Ensimmäinen X on tullut kuitenkin, eli palothan tässä kuitenkin tässä harrastesarjassa lasketaan. Vaikka lyöntivuoro aina pelataankin loppuun asti, siitä huolimatta onko nuo 3 paloa jo täynnä vai ei. Ja Soholla on jo kolmas lyöjä Antti Hyvönen lyömässä ja siinä kuitenkin suoraan tuohon Dimitrin keskilinjan polttolinja hoitelee tämän ensimmäisen lyönnin oikein mallikkaasti. Antin seuraava lyönti suuntautuu kyllä tuonne kolmospuolelle, mutta se on siepparin hallussa. Se kolmannella mennään ja komea lyönti kohti takakenttää ja tippuu siihen nätisti väliin ja Antti Hyvönen hoitaa itsensä ykköspesälle. Ja Soho ottaa tässä vaiheessa jokerilyöjän numero 11 Eeva Peltoluoma tulee ratkaisemaan tätä ykkös-kolmostilannetta ja sieltä pääsee Antti Hyvönen pienen harhaheiton avustuksella kakkospesälle asti, eli takapesät ovat täynnä ja Eeva Peltoluoma pääsee hakemaan tässä vaiheessa nätti pomppulyönti tuohon ykkösrajaan. Ja laittomaksi menee tuo toinen lyönti Eevalla. Ja Eeva näpyttää itsensä kentälle, kerkeääkö? Ja sieltä toinen palo Eeva Peltoluomasta. Tiukka palo ja Soho numerolla 4 lyömään Mikko Mäki. Mikko Mäki on vahvalyöntinen herrasmies todennäköisesti ja kovaahan sieltä taas lähtee ja aivan siihen kopparin eteen hän tuokin pallo. Ja sieltä Lauri Järvinen tuo Soholle ensimmäisen pisteen. Samaan aikaan Antti Hyvönen
kolmospesällä Mikon toinen lyönti napsahtaa siepparin räpylään. Ja kolmoslyönnillä Mikko hoitaa itsensä ja kerkiää. Ei, kyllä siellä pallo tuli. Näytti aivan siltä, että Mikkokin olisi tuossa ykköselle ehtinyt, mutta sen verran on riuskakätistä etukenttää tuossa Dimitrillä kuitenkin, että ei siinä aivan joka kerta päästäkään. Nyt jo lyömään numerolla 5 Tuomas Haapaniemi. Katsotaan mikä on Tuomaksen ratkaisu tässä kolmostilanteessa. Aivanhan me emme tästä kuvakulmasta näe tuonne kolmospesälle asti, mutta kyllähän se siellä on. Ja toinen lyönti Tuomakselta etulaittomaksi. Mikä on sitten Sohon pelijohdon ratkaisu tähän tilanteeseen? Kolmostilanteessahan me mennään ja pallot ovat täynnä ja hutilyönnillä. Ja sieltä Tuomaksestakin pallo. Mutta niin kuin sanottua tässä vaiheessa sillä palojen määrällä ei enää ole väliä, koska kolme paloa on jo tullut ja tämä lyöntivuoro siis pelataan loppuun. Ja Sohosta onkin jo Sami Saalimo lyömässä numerolla 6. Ensimmäinen lyönti oli komea tuonne takakentälle. Lyöntivoimainen Saalimokin toki on, joka pelaa siis Sohossa lukkarina tuossa ulkovuorossa. Ja aika ikävä Surriainen tipahti siihen kolmosvahdin mennä eteen ja katsotaan kuinka Saalimo tästä. Saalimokin on myös juoksuvoimainen ja sieltä hän lähteekin näyttävällä lyönnille ja siihen polttolinjaanhan tuokin pallo napsahtaa, mutta se oli sen verran matala, että sillä Saalimo kyllä komeasti kerkeää nyt lyömään numero 7 Aleksi Hienonen, Sohon sieppari, ykkös-kolmostilanne ja tässä varmasti vähän J.P. Vainio kutkuttelee siinä Saalimoa ja pakottaa miestä palaamaan vielä ykköspesälle, mutta vielä pompotellaan. Vieläköhän tässä saa heitellä vaan joko päätuomari on nostamassa kättä ei ja väärän laittaa J.P. Vainio, mutta ei tästä meni vähän pallotteluksi tämä peli tässä vaiheessa. Komea lyönti ja hienosti. Hienoinen napsauttaa sieltä kyllä Hyvösen kotiin itsensä ykköselle ja Saalimo toki kakkosella ykkös-kakkostilanteessa. Jatketaan numerolla 8 Mari Järvinen lyömään. Elikkä jos en nyt aivan väärin ole laskenut, niin 2 juoksua on tähän mennessä Soho saanut jo aikaiseksi tässä vuorossaan. Ja komea Mari Järvisen tuollainen kupperi tuohon siepparin yläpuolelle ja toinenkin Surriainen etukenttään. Katsotaan miten tämä siis kuuluu kolmostilanteessa jatketaan ja 3. lyönti vielä Marilla jäljellä. Ja niukka suoraan. Hieno J.P. Vainio on aivan tuohon lautasen reunaan napsahti tuo syöttö. Mari Järvinen oli aivan sekaisin siinä, että onko se väärä vai ei. Ja oikeaksihan tuo toki tuo syöttöasento nyt oli vähän tuollainen kyseenalainen, mutta selkeä oikea syöttöhän se oli ja siitä Marista paloja. 2-3 tilanteeseen Angervuoren Ville tulee lyömään. Todella kova lyöntinen Ville on lyömässä joukkueensa kapteeni J.P. Ja siinä hienosti Sohon Kaari vetosi lyhyen väärän tuossa ja niin. Matalaksihan tuo syöttö vähän jäi ja komea lyönti ja koppi kuitenkin tiputetaan ehkä jossain määrin taktisesti tässä vaiheessa. Ja harha heittoakin siinä, mutta ei vielä uskalla soholaiset liikkua. Elikkä tuo Angervuoren Villen ensimmäinen syöttöhän. Ja sieltä toinen väärä, aivan oikein. Ja Sami Saalimo tuo Sohon 3. juoksun tässä vaiheessa.
Ville Angervuori. Sieltä ensin Hienonen pääsee tuon lyönnin turvin ensin kolmannelle pesälle ja sieltä sitten vielä harhaheiton turvin aina kotiin asti. Elikkä 4 juoksuuko tässä? Ei ole aivan varma, tässä niin sattuu ja tapahtuu, että ja kuitenkin hutilyöntiin, ehkä hieman taktisestikin tuossa sitten kuitenkin Ville Angervuori säästelee itseään tuohon vaativaan ulkovuoroon ja viimeisellä lyömään Sohon Anna-Liisa Nipus-Jokeri lyö numerolla 10. Ei lähtenyt kuitenkaan tuolla lyönnillä etenemään, sillä kyllähän tuo kunnia kierroksen juokseminen sentään aika hyvää lyöntiä kuitenkin vaatii tässä vaiheessa. Dimitri on siis tuonne ulkokenttämuodostelmaan jo vetäytynytkin aika lailla rajojen tuntumaan. Vielä kolmanteenkin lyöntiin. Ja komea lyönti siitäkin tulee, mutta niukasti laittanut puolellehan se aivan kelvollinen sisävuoro Soho-Pekolta. Ja siirrytäänkin suoraan sitten tähän Dimitrin ensimmäiseen sisävuoroon. Soho on muodostunut muodostelmaan lukkarina Sami Saalimo, siepparina Aleksi Hienonen, kakkospuolella Pari Järvinen ja Tuomas Haapaniemi, ykköspuolelta kolmosvahti Jenni-Mari Rask, kolmospolttaja Mikko Mäki, ykkösvahti Ville Angervuori tuossa keskellä kenttää suurin piirtein ja kopparit Antti Hyvönen ja Lauri Järvinen. Ja Dimitri on saanut itsensä jo ykköskakkostilanteeseen tässä ja kolmosnumerolla lähtee lyömään Tanja Tohni. Heittää yksin! Täällä! Uskaltaa kärkkyä! Ja komean lyönninhän siinä kuitenkin varmasti kopiksi tuohon Tuomaksen räpylään tuo Tohnin ensimmäinen lyönti suuntautuu. Ykkös-kakkostilanteessa jatketaan. Ja Saalimo nappaa siitä kärpästä, mutta valitettavasti heitto oli sen verta korkea, että aivan Jenni-Mari Rask ei tuohon heittoon vielä ylettynyt. Pallo kävi siis kolmospesällä tuolla Mikkomäessä. Laittomaksi menee toinen lyönti ja nyt on kyllä sitten kiire kolmas. Ja siitä pitäisi selvä homma. 2 paloa saa Soho-Pekoon järjestettyä tuossa sekä ykkös- että kolmospesiltä. Ja kentällä on siis jäljellä vielä Ville Levä kakkospesällä lyöjänä, 4. lyöjä Petri Vähäkoski. Isot mailat, tiukat räpsät joukkueesta. Ja komea tuollainen kakkossaumaan tipahtava lyönti ja ykkös-kakkostilanteessa. Kyllähän sillä aina ykköspesällä asti komealla lyönnillä lyömään numerolla 5 Milla Vuorinen ykkös-kakkostilannetta ratkaisemaan. Katsotaan kuinka aggressiivinen merkki Dimitrillä on tässä käytössään. Saalimo hakee vähän kutkuttelee siinä kärki eteneen heittäen palloa kohti kolmospesään. Ja nätti näpy oli kyllä, mutta Hivenen näytti kyllä etulaittomalta tuolla lyönti, mutta kyllä se oikeaksi lyönniksi tuomittiin ja näin onnistuu Dimitri luomaan ensimmäisen ajon tilanteen tähän tilanteeseen.
Jollen väärin muista, niin 2 palon tilanteessahan me etenemme. Otetaan väärä pois. Ajolähtö 2. Ville täällä on. 2 paloa suoritettuna. Ja komea lyönti, mutta niin vain eleenkään värähtämättä Ville Angervuori nappaa tuon lyönnin kopiksi. Ja hieno Tuomas Haapaniemen palautus ja hivenen sekoillaan, mutta kyllä sieltä paloja tuli. Villet ja Petrit siellä palaa vuorotellen kukin, mutta tilanne jatkuu siis ykkös-kolmostilanteessa. Ja näpyllä mennään kohti kakkospesää, josta on mahdollista polttaa ja niinhän sieltä paljon tulee. Palothan on siis tässä vaiheessa täynnä, mutta pelataan silti vielä tämä lyöntivuoro loppuun ykkös-kolmostilanteessa. Jatketaan lyömään numerolla 6 Marika Aalto. Vähän siinä kolmosvahti Jenni Marilas lämmittelee tuota Samia. Hienosti Sami Saalimo nappaa siitä Kärpäsen ykköspesältä. Siinä vähän päästiin. Ja Marika Aallon ensimmäinen lyönti edestä laitoon. Ja Sami pakottaa hänet lyömään tuohon päärään. Ja Marika hoitaa itsensä varmasti ykköspesälle. Kyllä näin on Sami nätti tiputus tuohon aivan etukenttään. Ykkös-kolmostilanteessa jatketaan. Numero 7 Teiju Tohni lyömään ja siitä heitto, mutta senkin turvin sieltä ensin karkaa ykköseltä Marika Aalto ja sen jälkeen kotiin kerkiää numerolla 2 Ville Levä livahtaa tuolta tuon pienen niukan harhaheiton turvin. Dimitri saa tuosta kavennettua tilanteen 1-4. Kakkostilanteessa lyömään Teijo Tohni numerolla 7. Ja sieltä kohti kolmosta lähdetään ykköseltä palaa, mutta kolmostilanteeseen saadaan Marika Aalto kolmospesälle. Siinä Teijo Tohni selkeästikin uhrautui itse tuohon ykköspesälle. Näin saatiin kolmostilanne vielä tähän lyöntivuoron loppuun Camilla Roivakselle. Ja laittomaksi tuo ensimmäinen lyönti Camillalta. Ja ei, Pillisoin näytti näpsyttää, ei hän tuolla kyllä kerkiä niin suoraan kohti Ville Angervuoren tuon lyönti. Ja harmittavasti sitten siihen kuitenkin. No on nyt harvinaisen paskaa. No, niin kuin tuolta kentän puolelta jo kuulittekin. Mutta sen siinä vaiheessa numerolla 9 J.P. Vainio lyömään. Vahva lyöntinen mies on ja niin se napsahtaakin aivan tuonne takakentälle ja nätisti Lauri Järvinen hoitaa tuo lyönnin kopiksi ja koska sieltä sitten Marika Aaltokin kuitenkin irtosi kolmospesältä, niin J.P. Vainio pääsee lyömään tähän tyhjään kenttään itseään. Hän tässä kuitenkin joutuu yrittämään kentälle, vaikkei ehkä mielellään sitä tekisikään, mutta nätti lyönti sinne kolmospuolelle, kopparilatupuolelle ja J.P. Vainio ykköspesälle. Nyt uudelleen lyömään numerolla 1 Allu Laikolla, sillä Imitrillä ei ole aivan niin paljon pelaajia kuin Soholla, niin sen vuoksi tuo lyöntikierros ikään kuin pelataan loppuun niin, että alkupään lyöjät lyövät vielä uudestaan. Väärään lyöntiin nätisti lähtee kuitenkin napsauttamaan ja siirtää nätillä pomppun lyönnillä kyllä J.P. Vainioon tuonne kakkospesille asti. Mutta ei J.P. Vainio, ei tällä nätillä lyönnillä ei kerkeä lähtemään kohti kolmospesää. Vielä on Allu Laikolla yksi lyönti jäljellä. Ja varsin kelvollinen siirtolyöntihän siitäkin tulee, mutta koska lyöt loppuvat tässä vaiheessa
Niin tuo J.P. Vainion kolmospesälle. Ja näin olemmekin valmiita toiseen vuoropariin. Tässä sarjassahan pelataan siis otteluissa 2 vuoroparia tai 45 minuuttia. Eli jos tuo 45 minuuttia ei ole täynnä 2 vuoroparin jälkeen, on mahdollista, että pelataan vielä 3. vuoropari, mutta näin harvemmin tapahtuu. Ja Suomen kärki lyö ja Lauri Järvinen lyö 3 kertaa hutiin, mutta J.P. Vainio tuossa heittää harhaheiton tuohon ykköspesälle, vetoaa kyllä tuomariin, että Lauri Järvinen olisi jotenkin häirinnyt tuossa heittosuoritusta, mutta pesäpallosäännöissähän lukee kyllä varsin selvästi, että kärkieteniä on ikään kuin etulyöntiasemassa näissä tilanteissa. Niin joukkueethan lähtevät tähän otteluun varsin erilaisista asetelmista sohoon. 3. tässä vaiheessa sarjassa. Joukkueella toki on hieman eri määrä otteluita jäljellä. Isot maidot tiukat räpylät puolestaan ovat 9. tässä vaiheessa sarjassa. Sarjahan päättyy ja huipentuu 21.9. pelattavaan lopputurnaukseen, jolla etenevät 4 eniten pisteitä kerännyttä joukkuetta tästä runkosarjan puolelta, mutta otteluhan onkin jo pitkällä ja Sohon numero 2 Jenni-Mari Rask on siirtänyt jo Lauri Järvistä tuonne kakkospesälle, mutta toinen lyönti oli laiton ja niin oli myös 3. Jenni-Mari Rask hieman taktisesti polttelee tuossa itsensä, mutta Lauri Järvinen, joka on tällä kaudella edennyt uimalla 95,2% tehoilla, on todennäköisesti kohta taas tuolla kolmospesällä ja Antti Hyvönen numerolla 3 asettuu lyömään. Voimakas lyöntinen Antti on mailan varressa valmiina. Minkälaista syöttöä lähtee J.P. Vainio vielä hieman säätää tuota ulkokenttämuodostelmaa, eikä suotta, sillä pallo kyllä tipahtaa tuohon ykkösvahdin jalkojen juureen, mutta tuollakin lyönnillä todella vikkeläkinttuinen Lauri Järvinen kyllä varmuudella pääsee aina kolmospesällä. On tuollainen pikkuinen inhottava surriainen tuohon kolmosrajaan, jolla mies kyllä itsensä saattelee ykköspesällä ykkös-kolmos tilannetta purkamaan numerolla 4 Mikko Mäki. Minkälaiset ovat sitten Soho PK:n pelimerkit tähän tilanteeseen? Lähdetäänkö voimakas lyöntisen Mikko Mäin isoja lyöntejä käyttämään vai siirretäänkö? Ja yritettiinhän siinä nättiä tuollaista koukkunäpyä, mutta valitettavasti siinä tuli harhalyönti ja Antti Hyvönen palaa kautta. Nyt tuttuun kaivan keskisaumaan tulee tuollainen Lauri Järvinen tuo tilanteeksi 5-1 ja Mikkokin aina tuonne kakkospesälle asti tuolla komealla lyönnillä keskisaumaan. Ja tässä vaiheessa Soho käyttää jokerin numero 11 Eeva Peltoluoma, jonka lyönnit tuonne jatkeelle ovat yleensä olleet hyvinkin tuhoisia. Katsotaan minkälaiseen lyöntiratkaisuun tässä tilanteessa päätyy. J.P. Vainio siinä vähän juoksuttaa Mikko Mäkeä tuolla kakkospesällä. Syöttöasento on otettu, joten syötön on kovan lyönnin Eeva Peltolyömä lyö tuohon Petri Vähäkosken jalkoihin tyylikkäästi ja taktista väärää J.P. Vainio siinä tarjoaa, mutta siihen ei tartuttu. Eeva laittaa näpyn etukenttään, mutta vieläkään ei Mikko Mäkeä saada aivan tuonne kolmospesälle. Siinä vähän rohkeus loppui kesken Sohon kärki eteniällä. Ja viimeisen lyönnin varaan Eevalla jää tämä tilanne. Katsotaan kuinka tämä. Ja toisen vääränä, mutta aivan. Ja hieno lyönti tuonne kohti kakkoslukua. Eeva laittaa ja ykkös-kolmos tilanteeseen. Soho tässä lyömään numerolla 5 Tuomas Haapaniemi.
Ja ikävä takalaiton tuonne, niin Eeva joutuu palaamaan kohti ykkös. Ja niin Haapaniemi joutuu tyytymään kopin nostoon tässä tilanteessa. Kolmannen lyönnin varaan jää. Katsotaan sitten mikälainen on ratkaisu. Nostettaisiko tässä vaiheessa vielä toinen koppi, sillä palothan eivät ole vielä täynnä. Ei, kyllä kovaa lähdetään lyömään siihen. Komea lyönti tuonne kolmaspuolelle, jolla Mikko Mäki tuodaan kotiin ykkös-kakkostilanteessa lyömään numero 6 Sami Saalimo. Tilanne siis tässä lähdetään 6-1. Saalimon ensimmäinen lyönti kuitenkin laittomaksi edestä. Niinpä todennäköisesti lyödään vaan tuommoinen niin sanottu välilyönti, että etenijät kerkeävät takaisin pesilleen ja kolmannen lyönnin varanhan tässä taas jää ykkös-kakkostilanteen purkaminen. Ja sillä saadaan sen verran tuolla kakkospolttaja Tanja Tohni pompottaa palloa, että ajo lähtö saatiin aikaiseksi tällä Sami Saalimon lyönnillä, jota purkamaan numero 7 Aleksi Hienonen. Aleksi Hienosella ensimmäisessä vuoroparissa hienosti lyönti toimii. Ja komea lyönti ja merkki laskee, mutta ei se kyllä taida nyt aivan riittää. Eeva Peltolyönnistä toinen palo. Ja ykkös-kakkostilanteessa jatkuu ja näin Hienonen sai tuon ajotilanteen jatkamaan ja Jokeri numerolla 10 Anna-Liisa Nikus asettuu tätä tilannetta jakamaan. Ensimmäinen lyönti tuollainen pikku surjainen tuohon etukenttään, sillä ei kuitenkaan liikettä tapahdu. Ja voimakas lyönti vielä samaan paikkaan, mutta näin on ilmeisesti testattu Camilla Roivaksen räpyläkkäiden toimivuus ja katsotaan minne sitten Anna-Liisa Nikuksen kolmas. Ja JP vain yrittää juonikkaasti siinä tarjota vähän väärää, mutta siihen ei tartuttu ja niin kenttä rullaa ja Anna-Liisa Nikuksen lyönnillä juoksuahan Tuomas Haapaniemi lyöty siis Anna-Liisa Nikus tilanteeseen 7-1 tässä vaiheessa ja lyömään numerolla 8 Mari Järvinen. Elämänikuinen ajolähtö jatkuu ja Mari Järvinen nyt tällä kertaa purkamaan ja väärällä saatiin Saalimon irti kolmospeseltä. Siitä tuli kolmas palo Soholle tähän vuoropariin. Palot ovat siis täynnä tässä vaiheessa ja koppilyönnillä kenttä vielä tyhjäksi. Sinänsä vähän harmittava tilanne, sillä Sohon lyöntivuorossa on numerolla 9. Ville Angervuori on todella kovalyöntinen mies ja häneltä olisi kyllä onnistunut tuollaisen tilanteen purkaminen käden käänteessään, niinpä Imitri asettuukin tuollaiseen varsin konservatiiviseen asetelmaan kenttämuodostelmassa, eikä tarjoa Ville Angervuorelle läpi ja varmasti ensimmäinen syöttö JP Vannalta vääräksi, väärät käännettyinen Ville lyö. Tämä sitten Angervuoren viimeinen. Onko siis näin, että Ville Angervuoren kyllä jokerit on käytetty, se oli viimeinen lyö tässä vuoroparissa, siihen päättyi tämä Sohon hyökkäysvuoro numerossa 7-1.
Ja näin olemmekin jo valmiita toiseen tasoittavaan lyöntivuoroon, johon Dimitri lähtee hyökkäämään numerolla 2. Ville Levä lähtee lyömään. Sen takiahan Ville on tässä nyt lyöntivuorossa, koska Dimitri Läisiä on siis tuon yhden jokerin verran vähemmän pelaajia kuin Soholla. Ja Allu Laikola pääsi lyömään jo tuossa ensimmäisen lyöntivuoron viimeisenä pelaajana ja näin lyöntivuoroon jäi numerolla 2 Ville Levä ja Ville Levä napsauttaa itsensä nätisti kohti ykköspesää. Tilanteessa 7-1 siis jatketaan. Kärjen on Dimitri saanut komeasti kentälle ja lyömään numerolla 3 Tanja Tohni. Tanja Tohni melkein siinä todella harvinainen tilanne. Kyllä Tohni lyö siinä aivan täyden hutilyönnin. Ville Levä lähtee etenemään, mutta jostain syystä päättää kuitenkin palata kohti ykköspesää, jossa Jenni-Mari Raske pallo jo odottikin. Ja näin ensimmäinen palohan siitä tuli Villestä taululle. Ja tässä höpöttäessä niin Tanja Tohni kuitenkin sai itsensä ykköspesälle ja näin ykköstilanteessa lyömään numerolla 4 Petri Vähäkoski. Petri Vähäkoski lyö ja Tanja Tohni kuitenkin palaa tuonne kakkospesälle. Siinä on vähän ehkä hätäilyä tuon etenemisen suhteen. Aika lailla raikkaasti on kyllä tämä toinenkin Dimitrin lyöntivuoro lähtenyt nyt tässä vaiheessa 2 paloa, mutta nyt hienosti Petri Vähäkoski pistää kyllä tuollaisen korkean hämynäpylyönnin, joka on todella voimakkaalla alakierteellä ja pallo ikävästi kyllä palaa kohti kotipesää siinä vaiheessa, kun Sami Saalimo Sohon lukkari lähtee palloa noutamaan. Sitä oli vaikea hakea kyllä vasta ja näin lyömässä numerolla 5 Milla Vuorinen, jolle Sami Saalimo tarjosi ensimmäisellä väärää, mutta nyt Soho sieppari Aleksi kyllä hienosti nappasi tuon lyönnin ja heitti kyllä Marille niin kyllä nätisti suoraan kohti niin sanotusti Tuchonia. Palloahan saa tuon räpylälliseksi kyllä tavoitella kaikilla muillakin voimien osilla. Niin Mari käyttikin nyt tuota voimakkaaksi treenattuja sisäreisiään pallon ottamisessa. Mutta jostain syystä siitäkään ei palloa saatu, eli ykkös-kakkostilanteessa jatketaan ja lyömässä numerolla 6 Marika Aalto 2 paloa alla. Vielä ei ole kyllä Dimitrin hyökkäys niin sanotusti lähtenyt kulkemaan. Ja näin kyllä hämyn hipeen yllättäen kyllä tuossa harhalyönnillä saadaan ykkös-kakkostilanne purettua ajolähdöksi. Siinä oli kyllä muutama hyvinkin tuollainen kyseenalainen tilanne, mutta tuomarit ovat kyllä paljon lähempänä kuin me täältä studiosta pystymme tilanteisiin reagoimaan. Dimitri laittaa ajolähtöä purkamaan jokerin lyöjän numerolla 10. Valtterin ensimmäinen lyönti kopiksi tuohon. Ykkösvahti Ville Annervuoren ja Ville seuraavankin lyönnin poimimasta ja mentti alalle ja komea lyönti kyllä Valtterilta tuonne pahasti kakkoskoppari Aleksi Lauri Järvisen jalkoihin ja niin 2 juoksuahan tuosta on sitten tuloksena. Tilanne kiristyy 7-3 ja lyömään numerolla 7 Teijo Tohni kakkos-kolmos tilanteessa kolmospesältä. Odotellaan Marika Aaltoa kotiin vielä ensimmäisellä lyönnillä. Ei mitään kummempaa tapahdu. Teijo Tohni siis kuitenkin yksi
yksi Suomen vahvoisimmista pelaajista. Nyt jo kuitenkin 2 lyöntiä takana. Täällähän on kuitenkin, vaikka hieman pilvipietettä onkin, niin hyvin lämmin ilma, eli pallon kyllä tässä tilanteessa pitäisi lentää, mutta niin vain Teijo Tohninkin kolmas lyönti oli tuossa laiton ja niin kolmas palo niin tässä tilanteessa tulostaululla ja näin. Siis vaikka nuo palot nyt ovatkin täynnä, niin tämä lyöntivuorohan siis pelataan tietenkin loppuun asti. Olen tainnut sen aikaisemminkin mainita, mutta tässä sarjassa nyt kyllä jotain todella mystistä lyö ja numerolla 8 Camilla Roivas tuossa Sami Saarimo onnistuu hänet väärällä syötöllä irroittamaan kotipesästä. Mutta hän ei kuitenkaan etene aina ykköspesälle asti, vaan päättää palata takaisin kotipesään. Tämä on näitä harvinaisempia tilanteita pesäpallossa, mutta tuomarit ovat kyllä hyvin edelleen. Näin pallo siitäkin ja nyt lyömään vahvan lyöntiin J.P. Vainio, joka siinä vähän kutkutteleekin Sohon polttolinjaa. Siellä Tuomaksella kuitenkaan Tuomas Haapaniemen netisesti kyllä poimii pallon eikä merkki ollut päällä. Mutta nyt lähtee kyllä todella kohti koppareita ja sieltä ai pahasti kyllä pallo napsahtaa nyt Sohon kolmoskopparin Antti Hyvösen jalkaan ja mies kyllä heti näyttää sieltä, että kyllä sitä juoksuhan siitä tuli. 7-4 tilanteeseen, mutta enemmän minua huolestuttaakin nyt tässä vaiheessa Antti Hyvösen tilanne. Sotkamo Jimmy kasvatti, heti näytti sieltä, että nyt on jotain pahasti vialla ja kävelee kohti kentän laitaa. Näin ilmeisesti Antin pelit ovat tässä vaiheessa, tai ainakin tänään pelatut kyllä. Näyttää siellä ilmeisesti, että jotain on kyllä nilkan päälle käynyt näin. Kentälle Jokeri pelaa ja Anna-Liisa Nikus hoitaa nyt tämän vuoroparin lopun tuolta kolmoskopparin paikalta. Ja peli on näitäkin tilanteita joskus pesäpallossa sattuu. Elikkä nyt lyömässä taas Allu-Laikola numerolla 1. Muistuttaisin tässä vaiheessa, että koska Imitrillä on 1 pelaaja vähemmän, niin vielä 2 pelaajaa on jäljellä. Sami Saarimo lukkarina tarjoaa kyllä todella ärsyttävän aivan pesän etulaitaan tulleen, mutta niin vain Allu-Laikola viimeisellä lyönnillään saa itsensä ykköspesälle ja näin ajolahti. Tilanne saadaan viimeiselle lyöjälle Ville Levälle tähän, eli pelihän on aivan auki vielä. Tässä vaiheessa onko tilanne nyt sitten jo 7-5 väärää tarjoaa ensimmäisenä Sami Saarimo, mutta siihen ei tartuttu ja ensimmäinen lyönti napsahtaa. Ensimmäinen lyönti Mikko Mäen räpylässä pallovarmuudella. Ja toinenkin menee sinne vielä Mikko Mäen jalkoihin, ei Mikko kerkiä sentään koppia sitten nappaamaan viimeinen lyöjä, viimeinen lyönti, merkki siitä nousee ja näin aivan siis 7-5 saa vielä Valtteri tuotua, mutta se ei valitettavasti nyt tässä pelissä Imitrin kannalta riitä. Näin, olinko minun paperini ovat kyllä ilmeisesti ajan tasalla, sillä näin, minä lasken näinhän se on, että peli on nyt vihelletty poikki 7-5 tilanteessa. Ottelu on päättynyt, Soho PK hienosti jatkaa sarjassa 3. ja havittelee vielä ja on tiukasti kiinni tuossa 4 parhaan joukkueen lopputurnauspaikassa. Ja kiitoksia vielä kaikille seurasta. Toivottavasti pääsemme vielä uudelleenkin eetteriin hienolain kuningaslajin pesäpallon parissa Soho-PK merkeissä vielä tämän kauden puolella, ehkäpä esimerkiksi tuolla lopputurnauksessa. Kiitos ja hyvää illanjatkoa.